Kalle Koskinen. No, muistoja on varmaan paljon ja kaikkia ei niitä muistakaan tähän näin. Ja kyllä ensimmäisestä kerrastakin on niin kauan aika, että en mä sitä ensimmäistä kertaa tarkalleen muista, mutta kyllä siitä ihan ensimmäisestä, kun ohe täällä on eka kerran avattu, niin siitä lähtien käytyy ja enemmän ja vähemmän. Jossain vasta 90-luvulla tuli tuossa vähän niin kuin takapihalla asuttuakin ja oli helppo aitojen yli hypätä ja takaovesta sisälle ja tulla katsoa urheiluruutua ja kaikkea muuta. Että kyllä tämä varsinkin silloin 90-luvulla tuli vietetty enemmänkin aikaa. No totta kai tämä urheilu on varmaan se iso juttu siinä ja sitten henkilökunta totta kai heti vuosien alusta lähtien tähän päivään asti ollut semmoista, että on mukava tulla ja muut asiakkaat, ketä täällä on ihmisiä pyörimässä, niin paljon on ollut tuttuja, niin helppo tulla sisään. No, niin kuin mä sanoin, niitä kaikkien parhaimpia ei varmaan muistakaan, mutta kyllä silloin 90-luvulla niin Ken Otila oli kova sana silloin sunnuntai-iltasi, kun käytiin. Täällä oli tosi hieno, oli jääkiekkoilijat, oli jalkapalloilijat, oli lentopalloilijat, koripalloilijat, taisi olla kaukalopalloilijoita, jääpalloilijoita, kaikilla omat porukat ja totta kai oli muitakin ihmisiä, mutta siinä oli hienoa semmoista yhteishenkeä niin kuin lajien välillä ja kisailtiin tietokisassa ja sen jälkeen vähän pohdittiin aina, että missä milläkin joukkueella hommat menee sillä hetkellä. Että se oli semmoista hienoa, niin kuin, missä mentiin niin kuin lajien sisällä ja oli semmoista yhteistyömeininkiä. Täällä varmaan on aika moni tuttu jo käynytkin jo ehkä tässä näin, mutta olisi se hieno kuulla monivirtaisia juttuja tästä näin, oletko Turusta niin tänne käyty. Matsihan on hieno paikka. Pitää olla kaikkien matsilaisten pitää olla ylpeitä matsista.